Seuraavaksi luomme kaavion. Aloitamme sillä, että valitsemme sen alueen, missä data sijaitsee. Sen jälkeen lisää, ja jos valitsemme tästä suositellut kaaviot, niin näemme, että ne näyttää oikealta. Jos emme halua mitään näistä, vaan jonkin muun, voimme valita sen näin. Kun valitsemme jonkun muun kuin suositellun, niin voimme huomata, että tässä on jotain virheitä. Eli meidän kategoriat ovat nyt sarjoina. Ja helpointa on muokata tätä kaaviota näiden kolmen kuvakkeiden kautta. Aloitan valitsemalla tiedot. Ja tästä näen, että tämä luokka, otsikot, ovat ykkösestä kymmeneen, koska niitä ei ole millään muulla tavalla valittuja. Joten valitsen muokkaa ja voin valita tästä alueen. Ja OK. Nyt näkyy jo, että nämä valitut kuukaudet ovat siirtynyt tänne vaaka-akselille. Sarjoissa on kaksi ylimääräistä, eli otetaan pois kuukausi ja tyhjä sarja, joka oli tämä tyhjä sarake tässä. Ja lopuksi klikataan OK. Ja nyt tämä näyttää ihan oikealta. Täältä voi vielä valita ulkonäöllisesti erilaisia. Ja tästä ylimmästä voin lisätä esimerkiksi näitä arvopisteitä tänne kaavioon.